Kiitos, arvoisa puhemies! Kun on aika kiittää ministeriä ja ministeriötä, niin teen sen nyt. Tämä on erittäin tarpeellinen ja hyvä esitys. Kiitän myös lakivaliokuntaa ja meidän asiantuntijoita ja neuvoksia tässä samassa yhteydessä. Me olemme tehneet useampia muutoksia ulosottokaareen ja konkurssilakiin ja lakiin saatavien perinnästä, ja olemme toimineet todella nopealla aikataululla. Ja nytkin tämäkin esitys on jo lakivaliokunnassa ennakkokäsittelyssä, ja kyllä saamme tämän aikataulussa varmasti tänne eduskunnan käsittelyyn. Muutamia ajatuksia toisin esille. Kuten edellisessä puheenvuorossa mainittiin, niin ja näissä muissakin, niin tämä on tosiaan nyt kolmas esitys, ja lakivaliokunta siinä ensimmäisessä esityksessä viime vuoden huhtikuussa vielä pieniä viilauksia teki siihen asiantuntijakuulemisten perusteella, että siinä mahdollisimman hyvin voidaan ottaa se pidemmän aikavälin tilanne huomioon nimenomaan tästä koronapandemiasta johtuvista syistä. Ja kuten tuli esille, niin nämä tulee viiveellä, kuten hallituksen esityksessäkin todetaan, ja se on hyvä, että on mahdollisuus vielä jatkaa tätä esitystä. Ja katsoin tuolta hallituksen esityksestä, että vapaakuukausipäätöksiä on tehty lähes 20% enemmän vuonna 2020 kuin 2019. Eli kertonee siitä, että tätä on sovellettu ja otettu huomioon. Pyytäisin ministeriä vielä, lakivaliokunta on lausunnoissa ja mietinnöissään pohtinut myös näitä säädösvaikutusten yhteisiä vaikutusarviointia ja yhteisiä vaikutuksia. Esimerkiksi tuossa maaliskuussa annoimme lausunnon tarkastusvaliokunnalle koskien tätä säädösvaikutusten vaikutusarviointia, ja toivottavasti ministeriöllä on ollut aikaa siihen perehtyä. Siellä esimerkiksi toimme esille tämän, että kun on tullut tänne ulosottoon, konkursseihin ja saatavien perintään useita lainsäädäntöhankkeita, niin on hyvä seurata sitä jatkossa, sitä niiden yhteisvaikutusta, ja ottaa sieltä mitä seurauksia on ollut ja mitä hyvää, mitä huonoa ehkä, niin tämmöisiä havaintoja tähän lakikokonaisuuteen olemme tuoneet esille, ja siellä on paljon muutakin siinä lakivaliokunnan lausunnossa tarkastusvaliokunnalle. Se kannattaa lukea, toimme siihen niin kuin ajatuksia ministeriöön ja lainvalmisteluun. Ja kun katsoo tätä hallituksen esityksen lausuntopalautetta, niin täällä ollaan hyvin yksituumaisia, että lausunnonantajat on joko kannattaneet tai ei ainakaan vastustaneet ulosottokaaren väliaikaisten säännösten voimassaolon jatkamista. Ja pieniä kysymyksiä, mitä valiokunta tietysti valiokunnassa sitten ottaa huomioon ja selvittää. Henkilökohtaisena ajatuksena heräsi tämmöinen, tiedän, että oikeusministeriössä on maksukyvyttömyyslainsäädäntö ja pohditaan, se puhuttaa täällä aina, miten sitä voisi niin kuin parantaa ja muuta, niin ehkä ministeriölle tällainen ajatus pohdittavaksi, että olisiko tässä tämän tyyppisessä ulosottokaarina, ulosottolainsäädännön pykälien muutoksissa jonkinlaista työkalupakkia sinne välimaastoon velkajärjestelyn oheen. En tiedä, en ole tätä niin kuin sen enempää selvitellyt, mutta tuli vaan mieleen, että jos tämä on ollut hyvin käytössä ja hyvää palautetta saanut, niin olisiko tämä yksi sellainen, että ei tarvitsisi aina mennä siihen raskaaseen velkajärjestelyyn, että voisiko näitä pykäliä sitten jollain tavalla osittain tai muuten niin kuin jatkossakin ehkä käyttää ihan tämmöistä ajattelua, mutta käsittelemme tämän ripakasti valiokunnassa. Kiitos. Kiitos, ja edustaja Kurvinen.